Tosi hyvät tunnelmat. Ylipäätänsä tulevaisuuteen suhtaudutaan tosi positiivisesti. Varsinkin viime vuosi, 2017 vuosi, Suomi 100 vuosi, luonnollisesti toi paljon matkailijoita Suomeen. Mutta muutenkin on semmoinen hyvä pöhinä päällä, että Suomi on nousussa matkailumaana. Suomi kiinnostaa, yrittäjillä on hyvä fiilis. Ja matkailijoita on nykyään Helsingissä varsinkin niin ihan vuoden ympäri. Ja tietenkin kesäkausi on edelleen tärkein joulun aika, mutta et se ei ole enää niin selkeää. Sesonkien rajat on hämärtynyt ja vähän sesongeista ajankohdista riippuen eri kansallisuuksia, mutta et ympäri vuoden on matkailijoita ja niitä toivotaan vaan edelleen lisää. On. Ulkomaisia matkailijoita kiinnostaa hyvin paljon Suomessa, että tuotteet ovat autenttisia ja jäljitettävyyttä. Lisäksi heitä kiinnostaa tuotteet, joissa on vahva design- ja kansallisaspekti. Sekä suomalaiset klassikot ovat hyvässä suosiossa.